Ja näin siellä tässä ykkösradalla Kaisa ja Nimi lähtivät, sieltä tuli kakkosrimaa alas, pienempi suoritus virhearvoltaan 5 pistettä, napsahti siinä, mutta Nemi menee kyllä hienosti, loistavat takaleikkaukset. Ja niin kuin täällä Kaisalla kaikki koirat taitaa olla näitä Ruotsin Lapin koiria. Tää koira on semmonen, että menohaluja löytyy. Korjattiin siinä paikalla tuo kujottelu. Ja näin maaliin. Vielä pienen kierroksen kautta tuli vielä kieltäytyminen. Ja ei halunnut